Tervetuloa militarismia vastaan 2020-luvulla webinaariin. Tänä keväänä War Resisters International-järjestö täyttää 100 vuotta. VRin suomalaiset jäsenjärjestöt, aseistakieltäytyjien liitto ja sadan komitea on sen kunniaksi kutsunut teidät tähän webinaariin miettimään militarismin vastustamisen keinoja. Myöskin Suomen ensimmäinen siviilipalveluslaki, Lex Pekurinen, astui voimaan tasan 90 vuotta sitten, 14.4.1931, ja siitä kuullaan myöhemmin lisää alustusta. Ja vielä kolmanneksi, tämä tapahtuma on osa kansainvälisen asevarustelun menojen vastaisen Global Days of Action on Military Spending-kampanjan ohjelmaa Suomessa. Täällä me ehkä ongelmien sijaan keskitytään ratkaisukeskeisesti ja eri näkökulmista keinoihin, joilla militarismin ase- ja uhkakeskeisen turvallisuuskäsityksen sijaan kasvaisi luottamuksen ja yhteistyöhön perustuvan kestävän turvallisuuskäsityksen painoarvo yhteiskunnissamme. Meillä on täällä paneelissa mainioina keskustelijoina rauhankasvattaja Hanna Niittymäki, antimilitaristilehden tuore päätoimittaja Kasper Kotisaari, tutkija Kari Paasonen ja Naiset rauhan puolesta -liikkeen Ulla Klötzer. Lisäksi meillä on ennen paneelia kaksi alustajaa, meille pitkän linjan asiantunteva, aseista kieltäytyjä aktiivi ja Kai Raninen tulee kertomaan hieman lisää Lex Pekurisesta ja sitä ennen VRin neuvoston ja keskuskomitean jäsen Subhas Chandra Katel tuo meille VRin terveiset tänne. Tämä ensimmäinen puheenvuoro on englanniksi, mutta muuten tämä tapahtuma on suomen kielellä. Ja mä olen Samuel Metsänen ja toimin tämän tapahtuman fasilitoijana. Mun tausta on aseista kieltäytyjä liiton ja sadan komitean toiminnassa. Sen pidemmittä puheitta annetaan puheenvuoro Subhasille. Welcome Subhas, it's our pleasure to have you here today with us. Please go ahead and maybe you could tell us also where are you actually located right now? Thank you, Aku. Do you hear me clear and loud enough? Right. Okay. Thank you. Hiba ilta. Good evening. Namaste, everyone. Thank you for having me to participate in this process of sharing and dialogue in this very important, even ever more important in today's world, militarism, anti-militarism, and our work of peace activist and pacifist in this world. My apologies for the background noise a bit because I'm living near the road and there are kids outside playing, even if it is quite late evening. So my apologies for that if you hear background noise. And thank you, AKL, Union of Conscientious Objectors and Committee of 100 for co-organizing this event. And I would like to acknowledge your peace work individually as well as collectively throughout your history till today to make the world a better place. So I'd like to acknowledge and appreciate for that and I express my gratitude for all of your peace work. And I'd like to begin with, I'd also like to remember what is happening in Myanmar today, a militarist regime. Military regime is killing and imposing violence to so many non-violent protesters and general people, citizens over there, which is a very, very wrong, utterly wrong. WRI, War Resisters International, have expressed our solidarity with the non-violent protesters there. And Asian Solidarity Group in Asia have also expressed our solidarity, and we have planned a one-day fast tomorrow to express our solidarity action in support of civil disobedient movement in Myanmar. That is something that we also need to pay attention to when we are discussing about the anti-militarist movement, peace movement
in the world at the moment. I'm part of the WRI, War Registers International, which I hope all of you know about, and some maybe hopefully some of you may know more than myself about the WRI because of your long time peace movement. WRI was formed 100 years ago in 1921 in the Netherlands in a city called Beethoven. But I think the history of pacifism and nonviolent resistance goes beyond that. That goes beyond that, and from many years back, several hundred years back, I guess, from the resistors based on faith and belief system. And so some of our ancestors gathered in a conference in Beethoven in 1921. Those were basically consensus objectors from Europe. They formed a group called PACO, means peace. And that later became the War Resistors International. In 1921 and later in 1923, War Resistors International, or PECO, moved to Britain from Holland. At the moment, WRI has about 90 members, affiliates in about 40 countries. We work together with them. So the history of WRI is also a history of all those affiliate members in the past, at present, and maybe hopefully pursue in future. So the history of WRI is also history of all of you, as well as many other pacifist, anti-militarist individuals and groups throughout the world. And I'm also part of that big family, I would say. WRI has at the moment three different programs to continue its legacy and where it is needed to give its focus on. One is Right to Refuse to Kill program that is basically looks after the CO, consensus objectors sector. And the other one is Countering Militarization of Youth, because the militarization of youth is so rampant and increasing throughout the world. So how can we counter that? How can we contribute in reducing that global phenomenon? So that is a second component. And the third component is nonviolence program, in which we basically do trainings and produce resources, books, and so on to support the nonviolent social movements and other forms of nonviolent direct actions throughout the world, including in our member organizations. We have there are kids outside and making noise. We have different publications at the moment, regular newsletters, like we publish Broken Rifle, we continue to publish War Profiteers News, we produce CO update, consensus objectives update, and we also develop and disseminate war resistors stories. And we have some notable publications. There are so many if we start counting from the beginning, but recent ones is one is a handbook for nonviolent campaign that has been quite helpful and is translated in several languages in different countries. And we have also developed a CO guide to the international human rights systems that has also been translated in Spanish at least. And I think in process of translating in other languages. And we are currently working on a book on constructive program, which is about when we say no to something, when we say no to militarized system, when we say this is not good economic system, then what we say yes to? How can we make our activism more constructive? And how can we develop constructive program that we say yes to? So we are working on that document, a book at the moment. And I hope that will come out soon to share with all of you.
So as I said before, the WRI is basically a network anti-militarist organization in which the members, the affiliates, have agreed on its founding declaration, the founding declaration in 1921 that says war is crime against humanity and therefore determined not to support any kind of war and to strive for the removal of all causes of war. So that is our founding declaration and Committee of 100 and Union of Conscientious Objectors, we all agree on that. In these 100 years of war resistors, I would say even more than 100 years, a lot of so many things and so many good things has happened. And it is extremely difficult to find what to share as part of history with you from this this length of time. So that is why I said, okay, the history of WRI is the history of our history of all of you, the affiliates, the sections. And so when I share a bit of history on a different aspect of WRI, you are also included in that process. I think I'd like to hint to some of the points, some of the direction that WRI has taken and considered in its evolving process, because WRI has been evolving on and time and again. And I think it continues to evolve to address the changing scene or scenario or situation of militarism, violence, and autocratic governments and all. I think to start with, one of the historically very important part that WRI has played is to work on consensus objectives. The Anti-Conscription Manifesto that was launched in 1926, I think you may be able to find that in internet, or if you don't, then you may want to explore this book written by Devi Prasad on a history of the War Resistors International, the book called War is Crime Against Humanity. So the manifesto was launched in 1926 about the anti-conscription. So the work of WRI has been significantly focused on anti-conscription or consensus objection part. But the WRI has not been limited within that part only, because during the Cold War, because on the one hand there was the USA and the other side there was Soviet, both militarist blocks. And so that there was a discussion and a long process of developing an idea of, okay, what is the third way, third block, which is not militarist, and how can we address the current situation of the world, which is divided in militarist blocks. So the WRI was also involved in those kind of deep conceptual, philosophical conversation, discussions, and the movements throughout the world, and kind of struggling with the strong militarist regimes of that moment. So I wanted to bring your attention to that as well. The WRI has played a very significant role during the Vietnam War as well. For example, the WRI itself published about 47,000 leaflets, and that was distributed to the American citizens to say that, okay, this is what your country is doing to the people in Vietnam, and you have to speak against that, and you have to stand in with the Quaker. Your audio. Sorry. Suppose your audio was speaking for a while. Okay, is it okay now? Yeah, it's okay now. And just a note, but in some minutes we have advanced to the next part.
So if you'll be able to kind of wrap your speech up. Sorry, I didn't get you. Are you able to wrap your speech up in 2 minutes? Do you hear me? Sure. Right. I'm looking at time also. Yeah, sure. Yeah, we have and to wrap so, soon. Yeah, I hear you. Do you hear me? Yes. Okay, thank you. So I'm wrapping up. So including taking part in the direct actions, nonviolent direct actions and anti-militarist movement, I think the WRI was also in its history was involved in education for war without war. So I think it was needed to create awareness about the war and the militarism and all. So there was education for war without war aspect in WRI's work history. And the WRI also helped a lot to internationalize the movement against nuclear power. And the most recent successful story about the WRI collaboration with its member affiliate is a story of South Korea, in which we together were successful to establish the rights of consensus objectors there. And it has become a very, it became a kind of model story to share with many others in recent times from WRI. So I think this is how I wanted to bring your attention to. WRI has been involved in direct actions, anti-militarist movements, but they were also very strongly and effectively engaged in theoretical, political, philosophical discussions to shape the thinking, the direction of the peace activists, individuals and groups. That has been important. And why I'm saying this now is because that is, I think, what we are missing a little bit in today's world, maybe because we are too busy or more focused on action-oriented initiatives and less focused on other kind of works, including discourse on how we would like to approach certain situation and things. For example, the situation in Myanmar at the moment and how the affiliates, WRI affiliates, can and should respond to that. So that's, I think, where I would like to end at the moment. Yes. And thank you again for inviting me, and my apologies for the noise and all in the background. Again. Thank you a lot. It was our pleasure. Seuraavaksi olisikin vuorossa sitten Kai Raninen, joka tulee kertomaan meille vähän Lex Pekurisesta. Joo, mä oon tosiaan Kai Raninen ja olen toiminut aika pitkään sitä kieltä ja tieliitossa. Mun tarkoitus olisi tässä nyt kertoa varatun ajan puitteissa tämän Suomen ensimmäisen siviilipalveluslain ensinnäkin siitä lähtötilanteesta, mistä se syntyi siitä sen lain syntymisprosessista ja sitten jonkun verran myös sen vaikutuksista. Eli tilannehan oli se, että silloin kun Suomi itsenäistyi vuonna 1917 joulukuussa, niin Suomessa ei ollut asevelvollisuutta. Että Suomessa oli ollut aikaisemmin asevelvollisuus, että Venäjä sääti asevelvollisuuden vuonna 1870 ja Suomella siihen aikaan tietysti kuului Venäjään. Sitten Suomeen tuli asevelvollisuus vuonna 1878. Se oli tietysti osa Venäjän armeijaa, mutta irrallinen osa, ja suomalaiset asevelvolliset palveli Suomen alueella. Tämä tilanne kuitenkin alkoi muuttua 1900-luvun alussa, jolloin Venäjän hallitus rupesi toteuttamaan venäläistämispolitiikkaa myös tässä asiassa. Ja vuonna 1901 Venäjän hallitus sääti, että tämä Suomen armeija yhdistetään Venäjän armeijaan, mikä käytännöllinen suuri vaikutus olisi ollut se, että suomalaisia asevelvollisia olisi pistetty palvelemaan eri puolille pitkin laajaa Venäjän maata, ja se tietysti herätti Suomessa aika laajaa vastarintaa, ja Suomessa syntyi tällainen laaja boikotti kutsunta lakkoliike, joka,
joka sitten onnellisten olosuhteiden vallitessa, eli siinä, että Venäjä joutui sotaan Japania vastaan, hävisi sen, ja seurauksena oli laaja yhteiskunnallinen kohta valtakunnassa, joka seurauksena Venäjän tsaarihallitus joutui tekemään myönnytyksiä. Yksi osa näistä myönnytyksistä oli se, että vuonna 1905 Suomen asevelvollisuus lakkautettiin, ja siitä sitten seuraavan 12 vuoden ajan Suomen itsenäistymiseen asti Suomessa ei ollut asevelvollisuusjärjestelmää ja tällaista järjestelmällistä menettelyä, jossa suomalaisilla olisi annettu sotilaskoulutusta, ei ollut. Toki suomalaisia upseereja oli tsaarin armeijassa, ja ensimmäisen maailmansodan aikana suomalaisia loikkasi Venäjä vastaan sotineen Saksan armeijan hankkimaan sotilaskoulutusta, mutta tällaista asevelvollisuusjärjestelmää ei ollut. Mutta se tilanne muuttui hyvin pian Suomen itsenäistymisen jälkeen. Eli helmikuussa 1918 Suomen hallitus sääti asevelvollisuuslain, tai asevelvollisuuden toimeenpantavaksi, ne ei säätäneet asevelvollisuuslakia, vaan tämän vanhan tsaarin vallan aikaisen lain uudelleen toimeenpantavaksi. Mutta silloin helmikuussa 18 tämä asevelvollisuus ei tosiasiallisesti koskenut koko Suomea, johtuen siitä syystä, että koko Suomi ei ollut hallituksen kontrollissa. Niin kuin me kaikki varmasti tiedetään, niin tuohon aikaan Suomessa oli käynnissä sisällissota, ja Etelä-Suomi oli vallankumoushallituksen, joka kutsui itseään kansanvaltuuskunnaksi hallinnassa ja sen sotajoukkojen hallinnassa. Ja se tarkoitus, minkä takia asevelvollisuus perustettiin tämän valkoisen hallituksen hallussa pitämillä alueilla, oli juuri se, että ne koki, että ne ei muulla keinolla saa rekrytoiduksi tarpeeksi vahvaa sotavoimaa, jolla ne pystyy kukistamaan tämän vallankumousyrityksen. Eli jos sen kytkee myöhempään suomalaisen asevelvollisuuskeskusteluun, niin yksi tällainen asevelvollisuuteen liittyvä argumentti on Suomessa ollut, että niin kun asevelvollisuus on hyvä ja Suomessa on hyvä instituutio sen takia, että sinä ei voi käyttää omaa kansaa vastaan. No, tosiasiassa se on kyllä perustettu nimenomaan just käytettäväksi omaa kansaa vastaan. Ja tietysti se osoittautui tässä tarkoituksessa hyvin, hyvin tehokkaaksi, koska tämä vallankumousyritys kukistettiin ja reilu kaksi kuukautta tämän asevelvollisuuden voiman tulemisen jälkeen koko Suomi taas oli hallituksen kontrollissa, ja sen myötä myöskin asevelvollisuus jäi Suomeen pysyväksi instituutioksi, että vuonna 1919 säädettiin väliaikainen asevelvollisuuslaki, eli silloin lopetettiin tämä asetuksella tapahtunut asevelvollisuuden ylläpito, ja vuonna 1922 tuli sitten pysyvä asevelvollisuuslaki. Ja tämä asevelvollisuuden säätäminen ei kuitenkaan ollut ihan yksimielistä tässä vaiheessa. Sitä vastaan oli vastustusta sekä itse asevelvollisuutta että myös sitä, että millä tavalla se pantiin toimeen. Eli tällä vastustuksella oli osittain poliittinen tausta, eli lähinnä vasemmisto pelkäs, että tätä armeija, joka siis koostui niin, että siinä oli ammattisotilat, jotka johti sitä, ja sitten asevelvolliset, jotka toimivat miesten, sitä voidaan käyttää työväenliikettä vastaan, niin tietysti just oli tapahtunut. Ja sitä vastaan saatettiin olla myös taloudellisiin argumentteihin osa porvaristosta, erityisesti tämä silloinen maalaisliitto, nykyinen keskustapuolue, saattoi vastustaa asevelvollisuutta sen takia, että se lähti liian kalliiksi instituutioissa, sen sijaan haluttiin jotain kevyempää, esimerkiksi tällaista eräänlaista kansanmiliisijärjestelmää saatiin tiedottaa sen tilalle. Ja kolmas tähän vastustukseen vaikuttava tekijä oli ihan vain rauhan aate, että se oli ollut erityisesti tässä vanhassa työväenliikkeessä ennen ensimmäistä maailmansota ja sen aikana varsin vahva, ja tietysti myös ensimmäinen maailmansota ja sen tapahtumat merkitsi syntyä tällaiselle modernille nykyaikaiselle rauhanliikkeelle, niin tietysti myös liittyy se, että VRI perustettiin 100 vuotta sitten ja tällainen rauhanaate oli siihen aikaan kuitenkin aika huomattava yhteiskunnallinen naate, ja se näkyi Suomessakin. Suomessa se ei ollut niin vahva monessa muussa maassa johtuen toisella siitä, että tämä ensimmäinen maailmansota ei suoranaisesti tapahtunut Suomessa, että ne tapahtumat ei ihan liittynyt Suomeen, ja toisaalta sitten Suomessa oli tämä oma näkevän 18 tapahtumat ja niiden aiheuttamat traumat, ja sitten toisaalta se tietysti, että Suomen viereen oli syntynyt tämä uusi kommunistinen valtio, jota pelättiin kovasti, jonka suuri osa kansaa näki potentiaaliseksi uhkaksi, niin tietysti sitten myöhemmin toisessa olossa realisoitukin. Mutta joka tapauksessa tämä asevelvollisuus siis säädettiin Suomeen tässä pian itsenäistymisen jälkeen, ja se jäi pysyväksi
pysyväksi instituutioksi, mutta se oli kuitenkin jossain määrin erilainen kuin se asetalous, mikä Suomessa on ollut myöhemmin. Että toisen maailmansodan jälkeenhän tuli sellainen tilanne, tai Suomen asevelvollisuudella oli tyypillistä, vaikka se koski vain osaa sukupuolen perusteella määräytynyttä osaa väestöstä, niin kuitenkin sen osan kohdalla se oli erittäin kattava. Että toisen maailmansodan jälkeen useiden vuosikymmenten ajan tilanne oli se, että noin 90% asevelvollisuusikään tulevista nuorista miehistä kävi armeija, ja se määrä rupesi laskemaan oikeastaan vasta 1990-luvulla, niin että tällä hetkellä se on noin 65%. Mutta tässä sotien välisessä Suomessa se tilanne ei ollut tällainen, että todellisuudessa tämä asevelvollisuus, se koski kyllä, tai siis se asevelvollisuuden suorittaminen kyllä yhdisti enemmistöä nuorista suomalaisista miehistä, mutta huomattavasti niukempaa enemmistöä kuin myöhempinä aikoina. Et ilmeisesti se asevelvollisuuden suorittaneiden määrä on ollut noin 60%. Siitä ei en löytänyt mitään varmoja lukuja, mutta tällainen arvio voisi olla aika lähellä 60% tuostakin asevelvollisuusikäisestä ikäluokasta. Ja tämä pieni prosenttiosuus johtuu toisaalta siitä, että aika iso osa vapautettiin sen takia, niitä pidettiin poliittisesti epäluotettavina. Eli kommunistinen nuoriso haluttiin pitää sotilaskoulutuksen tai ainakin aseellisen koulutuksen ulkopuolella, koska pelättiin, että ne saattaa käyttää näitä aseita laillista valtiovaltaa vastaan. Niin toisella puolta sekin oli ihan rationaalinen pelko, koska muutama vuotta aikaisemmin just näin oli tapahtunut. Ja toisaalta sitten myös että poliittisen perusteen vapautettiin aika isokin osa, joka vapautettiin kokonaan tästä määrittiin aseettomiin tehtäviin. Aika isokin osa nuorista väestöstä, että armeija teki vuosittain tällaisia selvityksiä siitä, että kuinka suuri osa asevelvollisuusikäistä katsotaan epäluotettaviksi, niitä ei määrätä ainakaan aseelliseen palvelukseen, tällaisia salaisia selvityksiä. Ja juina vuosina esimerkiksi helsinkiläisten nuorista miehistä noin puolet katsottiin niin kuin epäluotettaviksi, niitä ei haluttu aseelliseen palvelukseen. Ja näiden poliittisten syiden lisäksi niin kuin mahdollisuuksia annettiin toki myös terveellisin perustein, niin kuin tietysti tehdään edelleenkin, että ne oli myös hyvin yleisiä sen aikaisessa oloissa, että vaikka yleinen käsitys saattaakin olla, että sotien välisen ajan suomalainen nuoriso oli tällaista tervettä ulkoilmatöiden karaisemaan reipasta aineesta, niin todellisuudessa niin kuin hyvin suuri osa sen aikaista ihmisistä vapautettiin armeijasta esimerkiksi sen takia, että ne kärsivät kroonisesta aliravitsemuksesta tai niillä oli tuberkuloosi tai jotain muuta köyhyyteen ja huonoihin elämänoloihin liittyviä sairauksia. Eli tosiaan se osa tässä Suomen niin sanotussa ensimmäisessä tasavallassa sotien välissä Suomessa, se osa ihmistä, joka ei suorittanut asepalvelusta, oli aika iso. Tietysti kaikista ihmistä vielä huomattavasti isompi, koska naisia se ei siinäkään vaiheessa koskenut. Mutta kuitenkin, vaikka aika moni jätti armeijan käymättä, niin kuitenkin tämä tilanne oli se, että käykö joku armeija vai ei, on valtion päätös, ei asianomaisen itsensä. Mutta tämä asia toki niin kuin politisoitu ja problematisoitu myös sen kannalta, että niin kuin, voiko ihmisellä myös itsellä olla jotain sanottavaa siihen, että suorittaako se palveluksen vai onko se pelkästään valtion päätös, koska on olemassa, aina on ollut ja tulee olemaan ihmisiä, jotka kokee armeijan suorittamisen itselleen näkemyksellisistä, ideologisista, mielipiteellisistä syistä mahdottomaksi. Ja Suomessa on ollut aseellista kieltäytyjä koko Suomen itsenäisyyden ajan, ja niin oli myös tässä vaiheessa 1918 sodan aikana oli aseista kieltäytyjä molemmilla puolilla, että niistä on julkaistu erittäin hyvä artikkeli. Aseista kieltäytyjä liiton julkaisevan antimilitaristileiden numerossa 1 1918, niistä ei sen enempää tässä. Ja samoin 1920-luvulla oli jo ennen tätä siviilipalveluslain säätämisen johtavaa prosessia ja Arne-Pekursen tapausta ollut useita aseista kieltäytyjä, joita oli tuomittu vankeuteen joitakin niin ketjuuntuvasti useampaankin otteeseen ja myös tällainen poliittinen ja myös ne oli herättänyt myös jonkun verran poliittista keskustelua, koska sitä keskustelua, että pitäisikö Suomeen säätää siviilipalveluslaki, niin sitä oli käyty jo 20-luvulla ennen Pekurista, että vuoden 1922 asevelvollisuuslaki sisältää sen mahdollisuuden
mahdollisuuden aseettomaan palvelukseen armeijassa, mutta ei tällaiseen siviilipalveluksen armeijan ulkopuolella nykyisessä merkityksessä. Mutta vakavasti tämä kysymys siitä, että pitäisikö tällainen järjestelmä olla, pitäisikö tällainen todellinen aseista kieltäytyminen mahdollistaa nousu vastaan antipekurisen kampanjan myötä. Eli se alkoi siitä, kun tällainen nuori mies, joka oli kotoisin Etelä-Savosta Juvalta, mutta joka oli ajautunut Helsinkiin tuossa 1920-luvulla ja siellä sitten yhteyksiin helsinkiläisten antimilitaristien kanssa, niin päätti kieltäytyä. Ja sitten hän itse ja tämä porukka, johon hän oli yhteydessä, päätti tehdä sitä poliittisen ja näkyvän protestin, toisin kuin aikaisemmat aseistakieltäytymistapaukset oli ollut. Että tämä kampanja käynnistyi sitten vuonna 1929, jolloin Pekurinen, joka oli määrätty sotilaspalveluksia ja kieltäytynyt, siitä aikaisemmin oli etsintä kuultettu, mutta täällä loppuvuonna 1929 hänet sitten pidätettiin. Ja silloin aseista kieltäytyminen ensimmäistä kertaa murtautui niin kuin laajasti esille Suomessa. Eli Pekurisen tapauksen ympärillä rakennettiin tällainen laaja poliittinen kampanja, jonka tarkoitus oli nimenomaan toisaalta tuoda huomiota aseista kieltäytymiselle ja toisaalta sitä saada aikaan tämä siviilipalveluslaki ja saada se vihdoin hyväksytyksi. Ja jos ajattelet, miten tätä kampanjaa tehtiin, niin siinä oli kolme osaa, jotka nyt on yhteisiä oikeastaan kaikille tähän teemaan liittyville poliittisille kampanjoille. Yhdellä tasolla pyrittiin saamaan julkista huomiota asialle, toisaalta mobilisoimaan kansainvälistä tukea, joka siihen aikaan tapahtui erityisesti tällaisten arvostettujen merkkihenkilöiden, jossa Pekurisen tapauksessa Albert Einstein on tunnetuin nimi osalta, ja sitten myös parlamentaarista tukea hankkimalla asian myötämielisesti suhtautuneilta poliitikoilta, joita siihen aikaan lähinnä oli sosiaalidemokraattien piirissä. Pieni huomio tähän väliin. Anteeksi, meidän kohta täytyy alkaa siirtyä vähän kohti paneelikeskustelua. No, kylläpä sitä menee nopeasti. Mä yritän pitää tänne. Mullekin oli sanottu 15 minuuttia, tai 20 minuuttia mennään. Joo, eli parlamentaarista tukea tuli lähinnä sosiaalidemokraatilta ja sitten jonkun verran liberaaleilta, porvareilta. Ja tämä kampanja loppujen lopuksi monien värikkäiden vaiheiden jälkeen osoittautukin onnistuneeksi. Eli huhtikuussa keväällä 1931 Suomen eduskunta sääti yksimielisesti siviilipalveluslain, joka mahdollisti ensimmäistä kertaa asevelvollisuuspalveluksen suorittamisen armeijan ulkopuolella. Et niin kun, käytännössä se tarkoitti sitä, että sen saattoi suorittaa valtion palveluksessa esimerkiksi valtion kulkulaitosten alalla, valtion maantilalla ja metsätöissä ja tällaisissa paikoissa, mutta ei siis muualla kuin valtiossa. Ja tämän lain perusteella siviilipalveluksen suoritti 30-luvulla ennen maailmansotaa 500 000 ihmistä. Eli niin kuin jonkunlainen joukko, mutta ei mikään valtavan suuri ihmismäärä kuitenkaan. Ja jos ajattelee, että mikä tämän lain niin kuin käytännölliset vaikutukset oli, niin tietysti sillä oli suuri vaikutus siitä, että se paransi yksilön oikeuksia, mutta toisaalta sitten vastaavasti se vaikutti myös niin, että kun aikaisemmin tai tämän lain säätämiseen liittyen prosessin myötä aseista kieltäytymistä oli tullut tällainen näkyvä poliittinen teema Suomessa, niin sitten sen jälkeen se taas katosi näköpiirissä, että 30-luvulla aseista kieltäytymistä ei hirveästi keskusteltu, että nämä tyypit meni suorittamaan tätä sen aikaista siviilipalvelusta, sitten ne, jotka siitä kieltäytyi, niin saattoi joutua edelleen tuomituksi vankeuteen ja tälleen, mutta se ei tosiaan enää ollut sellainen laaja poliittinen kysymys, että tietysti, että tai siis tällainen on aseista kieltäytymisliikkeen ja aseista kieltäytymiseen liittyen poliittisten kampanjoiden yhteydessä muutenkin aika yleistä, että näin käy. Mutta tämän lain suuri ongelma oli se, että se oli voimassa vain rauhan aikana. Ja kun toinen maailmansota Suomen osalta alkoi vuonna 1939, niin tämä laki ei ollut enää voimassa. Et niin kun siitä huolimatta talvisodan aikana niin kun kuitenkin aseista kieltäytyjä kohdeltiin ihan asiallisesti. Suurin osa siviilipalveluksen suorittaneista suoritti sen palveluksen niissä paikoissa, missä olen suorittanut siviilipalveluksen 1930-luvulla. Sen sijaan
ja totaalikieltäytyjä sitten saatettiin pistää johonkin vähän enemmän rangaistuksellisiin yksiköihin, mutta kuitenkaan niin tällaista selkeää pyrkimystä näiden ihmisten tuhoamiseen ei ollut, niin kuin sitten oli jatkosodan aikana, että silloin ei tällaista siviilipalvelusmahdollisuutta enää tunnettu, vaan aseista kieltäytyjät määrittää suorittamaan aseeduntapalvelusta armeijasta, ja jos siitä kieltäytyi, niin siitä oli. Sitten saatettiin langettaa vankeusrangaistuksia ja tai sijoittaa rangaistuskomppanioihin ja tälleen. Mutta tämä Arne P. Kurinen, jonka toiminta oli siis johtanut, ollut suoranainen syy tämän siviilipalveluslain säätämisen, niin hänen kohtalonsa oli huomattavasti kovempi. Että hänelle ei tarjottu tätä siviilipalvelusmahdollisuutta silloin talvisodan aikana, vaan hänet määrättiin suorittamaan armeijan palvelusta, josta kieltäytymisen jälkeen langetettiin pitkän vankeusrangaistuksen, kun hänet jatkosodan aikana, kun hän jatkosodan alkaessa hän oli vielä suorittamassa tätä rangaistusta, ja siinä vaiheessa, kun se päättyi, niin valtiovalta valitsi tällaisen äärimmäisen tiukan linjan, että lausuttu pyrkimys oli se, että enää ei päästä tästä vapausrangaistuksilla, vaan nyt pyritään lopettamaan tämä valtiovallan uhmailu kiertää etolle, ja niinpä sitten kun ne vietiin marraskuussa 1941 rintamalla, jossa hänet määrättiin aloittamaan aseellinen palvelus, ja kun hän siitä kieltäytyi, niin hänet ammuttiin, että miksi just hänelle koitu tällainen kohtalo, se oli ihan puhtaasti kysymys siitä, että valtio halusi rangaista siitä, että hän oli kehdannut uhmalla näin näkyvästi ja julkisesti ja saattaa valtion silloin aikaisemmin kiusallisen aseman. Että muutamia muitakin aseista kieltäytyjä kohdeltiin huonosti ja muutamia muitakin ammuttiin, mutta kyllä tämä Pekurisen kohtelu oli kuitenkin ihan oma lukunsa siinä. Että tässä oli hyvin tiivisti tämä laaja aihe, pikkusen meni yli, mutta se ei enää tässä vaiheessa ole mitään. Joo. Kiitos sulle Kai kovasti tästä. Ja tosiaan seuraavaksi aletaan siirtymään kohti paneelikeskustelua. Ja ennen varsinaisia paneelikysymyksiä, niin jokainen panelisti esittelee itseään noin maks 3 minuutin ajan vähän omasta näkökulmastaan ja kiinnostuksistaan, että mitä haluaa tähän keskusteluun tuoda mukaan. Ja tosiaan te siellä striimien äärellä te voitte esittää myös kysymyksiä sinne kommentteihin, joita sitten pyritään lähetyksen loppupuolella käymään läpi ja panelistit vastaamaan näihin kysymyksiin. Haluaisiko vaikka Hanna aloittaa kertomalla hieman itsestään? No joo, mäpäs aloitan. Joko mun kuuluu ääni ja muuta? Varmaankin. Okay. Joo. No niin, mä oon taustaltani inkluusio-opettaja, oon ollut Helsingin muutamaskin koulussa joku reilut 10 vuotta ja 1 vuoden Abu Dhabissa opena. Ja, nykyään mä oon ehkä identiteetiltäni ihan päätoiminen rauhankasvattaja. Mä en oikeastaan tiedä, että mitä se rauhankasvatus tarkoittaa, tai se voi tarkoittaa tosi monenlaisia asioita ja eri ihmiselle ehkä eri juttuja. Nyt mulla on niin semmoinen etuoikeutettu tilanne, että mä saan tämän loppukevään kirjoittaa kirjaa, ja sen on tarkoitus olla tämmöinen niin kuin rauhankasvatuksen opus, ja mulla on sen työnimenä ihmisiksi elämisen taito. Eli mä oon ehkä tullut nyt siihen tulokseen, että se rauhankasvatus olisi semmoista, että saadaan oppia siitä, että miten ollaan ihmisiksi, mutta sitten se voi tietysti tarkoittaa eri asioita eri ihmisille ja näin edelleen, että ongelmallinen juttu sinänsä. Teemaan liittyen, niin mä voin vielä mainita, että mä oon itse siviilipalvelusmiehen tytär. Mun isä on vuonna 1947 syntynyt sivari, eli aika vanhaa polvea jo siinä porukassa. Että rauhanaate on kyllä tullut jo ihan kotoota ja myös äidinmaidossa. Äiti on myös aina ollut rauhanaktivisti. Mä ajattelin, että tai sain sen kuvan, että mun ehkä halutaan tänään erityisesti puhua siitä, että mitä koulussa meinaa nykyään rauhankasvatus. Ja sitä varten mä kävin nyt ihan lunttaamassa, tutkimassa, että muistin virkitykset, että mitä se peruskoulun opetussuunnitelma siinä alussa, siinä arvopohjassa heti sanoo, että mä muistin, että siellä on nykyään niin kuin rauha heti mainittu. Eli siellä lukee heti alussa näin, että
Perusopetus tukee oppilaan kasvua ihmisyyteen, jota kuvaa pyrkimys totuuteen, hyvyyteen ja kauneuteen sekä oikeudenmukaisuuteen ja rauhaan. Eli nyt on sitten enää selvitettävänä se, että mikä on totuus, kenen totuus, mikä on kaunista, kenen näkökulmasta se oikeudenmukaisuus toteutuu, voiko rauha olla yhtä aikaa sama kaikille ja semmoista. Tämmöiset tähän alkuun. Seuraava potilas. Joo, kiitos Hanna. Haluaisiko vaikka Kasper jatkaa seuraavaksi? Joo, kuuluuko ääni? Kuuluu. Mä oon juuri aloittanut Aseistakieltäytyjäliiton antimilitaristilehden päätoimittajana. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin painottaa muutamia aiheita ainakin tässä keskustelussa. Ensinnäkin asevarusteluun haaskataan valtava määrä resursseja joka vuosi, nyt samaan aikaan kun ekosysteemien kestävyys on kriisiytymässä. Eli meillä on niin kuin todella vakava globaali tilanne, jos meillä on suhteellisen vähän aikaa tehdä korjausliikkeitä, niin mä haluaisin liittää tämän tähän asevarustelun vastustamiseen, että on selviytymiskysymys vastustaa just tätä pelkoon perustuvaa aseistautumista ja ohjata nämä resurssit rajat ylittämään yhteiseen tulevaisuuteen. Että tällä hetkellä asevarustelun käytetään vuosittain suurin piirtein saman verran investointeja kuin on arvioitu, että tarvittaisiin investointeja, jotta me pystyttäisiin saavuttamaan tämä rajaamaan ilmaston lämpeneminen 1,5 asteeseen. Eli siinä on aika selvä prioriteettivalinta mahdollisuus. Sitten toisekseen yhteiskunnassa vallitsee semmoinen normaali biografia, joka tekee sellaista, että kun joku on lapsi, se tietää tavallaan jossain määrin intuitiivisesti, että sota ei ole järkevää. Ja sitten tullaan nuoreksi, on vielä niin kuin idealistisia tavoitteita, mutta sitten jotain tapahtuu ja kun ollaan keski-iässä ja vanhuudessa, niin ollaan ikään kuin tultu sillä tavalla realistisiksi, että nyt meidän niin kuin sit jostain syystä kuitenkin täytyy hyväksyä jälleen uusin aseinvestointi. Ja tavallaan mun mielestä sitä ei voi jättää niin kuin pelkästään yksilön valinnaksi, jossa niin kuin me vaadittaisiin, että yksilöt jatkuvasti tekee valintoja rauhan puolesta, vaan meidän täytyy puuttua sellaiseen rakenteeseen, joka ikään kuin jos menee autopilotilla tässä yhteiskunnassa, niin tulee tukeneeksi militarismia ja taas niin kuin jos tekee rauhan puolesta ratkaisu elämässään, niin se tuottaa niin kuin hankausta yhteiskunnan kanssa. Eli niin kuin tämä asia täytyisi sillä tavalla ratkaista ja ehkä just tuo niin kuin kasvatustyö mitä nuorempien parissa, niin sen parempi. Ja tietysti tämän kulmakivi, sen normalisoivan instituutio on armeija ja asepalvelus. Et siinä mielessä. Joo. Kiitos Kasper. Kuullaan varmasti vielä lisää noita mahtavia ajatuksia tämän lähetyksen aikana. Haluaisiko vaikka Ulla jatkaa sitten seuraavaksi? Joo, kiitos. Hei kaikki. Namaste. Mikähän nimen Subhashille. Hienosta esityksestä. Mä oon eläkkeellä oleva Steinerkoulun opettaja, tein töitä siellä yli 30 vuotta, tunnen hyvin nämä lasten mieltymyydet ja ongelmat. Nykyään olen pääosin aktiivinen naiset atomivoimaa vastaan ja naiset rauhan puolesta liikkeissä. Minusta ne kytkentyy yhteen, ne on siamilaisia kaksosia. Molemmilla liikkeillä on aika laaja kansainvälinen ja pohjoismainen yhteistyöverkosto. Ja olemme viime vuosien aikana toteuttaneet erilaisia kansainvälisiä vetoomuksia ja kannanottoja. Muun muassa Itämeren militarisointia vastustava vetoomus 2018, joka toimitettiin kaikkien Itämeren maiden päättäjille ja
asiaan liittyville viranomaisille. Siinä oli yli 160 järjestöä allekirjoitusta kaikista Itämeren maista. Se oli todella tuskallista saada Baltian maista jotain mukaan. Se vietiin myös fyysisesti pienen kansainvälisen porukan kanssa eduskuntaan, puolustus- ja ympäristöministeriölle sekä Venäjän suurlähetystöön. Mutta Naiset rauhan puolesta katsoo, että rauhan käsite on, kuten Kasper tässä viittasi ja joku muukin, paljon laajempi kuin ainoastaan niin kuin sodan poissaolo ja militarismin vastustaminen. Se käsittää myöskin rauhaa luonnon kanssa ja tasa-arvoista kehitystä kaikille. Se luo pohjan rauhalle. Ja siksi toimitimme kansainvälisenä naistenpäivänä tänä vuonna ehdotuksen rauhan ja kestävän kehityksen ministeriön perustamiseksi presidentille, kansanedustajille, Suomen EU-parlamentaarikoille, kaikille puolueiden nais- ja nuorisojärjestöille, noin 60 kansalaisjärjestölle ja noin 50 naisvaikuttajalle, muun muassa Tarja Halonen, sekä kansainvälisille ystäville. Ja tämä ehdotus sisältää monta vaatimusta liittyen sotateollisuuden ja asepalveluksen rakenteiden muuttamiseksi, rahan siirtämiseksi arvokkaaseen työhön. Tällä hetkellä suunnittelemme muun muassa syksyllä, ilmeisesti kansainvälisenä rauhanpäivänä, syyskuussa seminaario tästä ministeriöehdotuksesta. Katsomme myös, että pohjoismainen ja kansainvälinen yhteistyö on ihan ratkaiseva painostuskeino pyrkimyksessä rauhaan ja kestävään tasa-arvoiseen kehitykseen. Ja siksi olemme mukana myöskin suunnittelemassa Norjan Vilpfin, siis rauhan naiset, rauhankokousta Osloon marraskuussa, jossa teemana on muun muassa yhteistyö venäläisten järjestöjen kanssa sekä Nordic Peace Councilin mahdollinen perustaminen. Et siinä suurin piirtein tämä minusta rauha pitää nyt rakentaa todella laajasti ja siihen on saatava joku rauhan komissaari, joka rakentaa kouluissa nimenomaan rauhantyötä. Yes. Kiitos Ulla tästä puheenvuorosta. Seuraavaksi vielä Kari, voisit esittäytyä. Joo, kiitos iltaa kaikille. Olen tosiaan Kari Paasonen en ole mikään suuri antimilitarismiliikkeen asiantuntija, mutta siitä olen tänä iltana oppinut yhtä ja toista. Ja se, miten oma toiminta niin kuin näihin teemoihin kytkeytyy, niin on siten, että on ollut Safer Globe ajatushautomassa tässä aika monta vuotta tutkijana monenlaisten rauha- ja turvallisuuskysymysten parissa ja sitten myöskin teen Tampereen rauhantutkimusinstituutissa eli TAPRissa väitöskirjaa. TAPRissa tarkastelen työttömyyden ja poliittisen väkivallan yhteyttä, mutta varmastikin enemmän tähän niin kuin, illan teemaan niin on tuolla Safer Globen Safer Globessa perehtynyt ja ehkäpä ennen kaikkea siinä, että miten niin kuin maanpuolustusasioista on puhuttu Suomessa ja ennen kaikkea se, että miten asevientikeskustelussa ja sitten nyt tässä hävittäjähankintakeskustelussa. En tiedä, kuuluuko sinne asti täällä on myös kissa, joka haluaisi osallistua keskusteluun, mutta se nyt toistaiseksi joutuu pysymään tuolla toisessa huoneessa. Tätä asevientiä ei ole käsitelty niin kuin ainoastaan maanpuolustuskysymyksenä. On ollut niin kuin tämmöisiä pyrkimyksiä puolustusministerin ja muiden tahoilta niin kuin tavallaan niin kuin esittää, että asevienti on niin ennen kaikkea tämmöinen niin kuin huoltovarmuus- ja maanpuolustuskysymys, mutta voi katsoa, että se tällainen niin kuin ajatus ei ole kyllä saanut Suomessa hirveän laajaa kaikua, että sitä on tarkasteltu julkisuudessa ja poliitikoiden puheenvuoroissa aika paljon niin kuin ulkopolitiikan ja ihmisoikeuksien näkökulmasta, toki myös sitten kauppapolitiikan ja työllisyysvaikutusten näkökulmasta. Toki sitten toisaalta edelleenkin nämä päätökset tehdään puolustusministeriössä, joka kertoo, että se niin kuin nähdään sitten taas toisaalta niin kuin ensisijaisesti tällaisena maanpuolustusasiana. Sitten
toinen, mitä nyt tästä varmaan tulee tänäkin iltana käsiteltyä, niin on hävittäjähankinta, joka Suomella on meneillään, näiden nykyään käytössä oli Hornettien korvaaminen. Ja sitä kyllä on taas käsitelty, niin kuin voi sanoa, että oikeastaan vain ja ainoastaan puolustusnäkökulmasta. Ja kommentit siihen, että paljonko se maksaa ja niin kuin kestääkö Suomen kansantalous tällaista hankintaa, niin ne ei ole saanut mitenkään hirveästi kaikupohjaa nähdäkseni yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ja ilmastovaikutukset tällä hankkeella on myös suuret. Kukaan ei itse asiassa ottanut laskea vielä, että kuinka suuret ne on ainakaan kovin tarkasti. Mutta sitäkään näkökulmaa tästä ei ole hirveästi tullut esiin. Tästä varmasti jatketaan, mutta tässä nyt ehkä näin esittelynomaisesti. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos Kari tästä. Tosiaan nyt on kaikki teistä panelisteista esittäytyneet ja voitaisiin sitten ensimmäisenä ottaa ihan yleiskysymys, johon kaikki teistä voi vastata ja kommentoida, jonka jälkeen sitten tulee vielä jokaiselle suunnattuja henkilökohtaisia kysymyksiä. Tosiaan ensimmäinen kysymys olisi, että mikä teidän mielestä on VRin ja muun kansainvälisen sodanvastaisen liikkeen merkitys nykypäivän antimilitarismille Suomessa? Ulla? Siis minusta se on ihan ratkaiseva, koska tähän otti esimerkki nuorille, nuorisolle ja myöskin esimerkki siitä, että uskallatte tehdä toisin. Ja minusta se olisi ihanaa, jos saisitte vielä paljon, paljon enemmän näkyvyyttä. Ja esimerkiksi teidän porukasta, mä olen ollut Steiner-koulussa, joka nyt on vähän erilainen, että sinne on voinut tuoda vaikka ketä tahansa puhumaan, mutta tavallinen peruskoulu ehkä. Mutta teidän pitäisi käydä siellä kertomassa teidän taustoista ja miten se valinta tapahtui. Ja koska ne nuoret on nyt meidän niin kuin ainoa ratkaisu tässä. Senhän näkee nyt tästä ilmastoliikkeestä esimerkiksi, että nuoret on. Ja nyt kun tiedetään, että NATO on siis koputtamassa ovea, tai me ollaan koputtamassa NATOn ovea, ja EUlle tehdään budjettisuunnitelmia, jotka antavat EUlle paljon enemmän militaristista valtaa, niin te olette todella, todella ratkaisevia. Joo. Kasper? Joo, itse asiassa tuohon Ullan kommenttiin, niin mun käsityksen mukaan AKL on tekemässä koulukiertuetta. Yes. Ja sitten mä voisin just tästä muuten niin kun antaa esimerkin tästä Aseistakieltäytyjäliiton ja War Resisters Internationalin niin kun yhteistyöstä tai merkityksestä just nykypäivänä, niin AKL on kerännyt tietoa muun muassa siviilipalveluksesta tiedottamisesta kutsunnoissa ja toimittanut sitä YK:n ihmisoikeuskomitealle. Ja nyt sen työn tuloksia nähdään, kun komitean uusimmissa Suomelle antamissa suosituksissa, niin niissä puututaan, kuten aikaisemminkin, just mielipidevankeihin totaalikieltäytymisen tapauksessa ja siviilipalveluksen rangaistuksen omaisen kestoon. Mutta nyt siellä lausutaan myös, että aseistakieltäytymisoikeudesta ja armeijan vaihtoehdosta tulee tiedottaa paremmin. Niin tämä on selvästikin AKL:n ja VR:n yhteistyön ansiota osittain. Esimerkki tästä nykypäivän merkityksestä. Joo. Tuleeko vielä ajatuksia tähän kysymykseen liittyen? Kari? Joo, ehkä ihan suoraan tähän kysymykseen en osaa vastata, mutta jotenkin jos tässä asevientinäkökulmasta tarkastelee, niin kyllä voi sanoa, että ainakin niin kuin se, että mitä ulkomailla tapahtuu, niin se näyttää Suomessa kovasti kiinnostavan, että kun näistä Suomen asevieneistä keskustellaan, niin se kysymys, mikä toimittajilta ja poliitikoilta usein tulee, on se, että no miten sitten muut maat. Ja voi varmaan ajatella, että no, aika monessa Euroopan ja maailmankin maassa on rauhanjärjestöjä, jotka pyrkii vaikuttamaan tähän niin kuin asevientikeskusteluunkin.
ja se, että millaista keskustelua ja millaisia ratkaisuja muissa maissa tehdään, niin se kyllä varmasti heijastelee Suomeen. Että kyllä jotenkin niin kuin, tavallaan tästä näkökulmasta tuntuu, että tässä niin kuin, tällaista muualle katsomista on aika paljonkin. Kiitos. Kiitos tästä. Jos ei muuta kommenttia tule tähän kohtaan, niin voitaisiin siirtyä sitten näihin teille suunnattuihin henkilökohtaisiin kysymyksiin, joita sitten muut osallistujat voi kyllä kommentoida, mikäli tulee jotain mieleen, että haluaa sanoa. Tosiaan tässä olisi ensimmäisenä Hannalle suunnattu kysymys. Millaisena sä näet rauhankasvatuksen aseman? Mä unohdin sellaisen kysymyksen, mihin mä olin oikein listannut vastauksen, mihin piti miettiä kolme tärkeintä tavoitetta antimilitarismille. Se tulee myöhemmin. No sit mun lista ei mene hukkaan. Tosiaan siis, millaisena sä näet rauhankasvatuksen aseman Suomen koulutusjärjestelmässä tällä hetkellä? Miten vahva sen asema on suhteessa esimerkiksi puolustusvoiman intti tutuksi -kampanjan tapaisiin toimijoihin? Ensinnäkin siis Kasper, mitä kerroit tuosta, niin ihan siis mahtavaa, jos saatte lopulta läpi sellaisen, että sinne kutsuntakirjeeseen tulee tietoa myös siviilipalveluksesta. Et mä oon itse nyt tällä hetkellä kutsuntaikäisen pojan äiti, niin hänelle juuri se kirje tuossa ropsahti ja ei tosiaan siellä ole vaihtoehdoista tietoakaan. Onneksi hän on sattumalta kuullut esimerkiksi siviilipalveluksesta ja aikoo sinne mennä, mutta eli se on tosi tärkeää. Ja toi armeijan kampanja, mä ihan jouduin siis googlaamaan, koska ei se ole mikään sellainen, jonka mä nyt peruskoulun opettajana niin kuin itsestään selvästi tietäisin. Ja varsinkin mä oon siis itse ollut alakoulun opettajana, mutta nyt viimeksi kun mä olin töissä, niin mä olin semmoisessa yhdistetyssä ylä- ja alakoulussa, mutta ei siellä ainakaan ollut tätä kampanjaa esillä, tätä armeijan kampanjaa, onneksi. Eli tavallaan se on varmaan vähän sattumanvarasta, että kuka sille altistuu Suomessa. Ja yhtä lailla on myös valitettavan sattumanvarasta, että kuka altistuu sille rauhankasvatukselle. Että meidän niin kuin kaikki opetussuunnitelmat ihan sieltä varhaiskasvatussuunnitelmasta sinne toisen asteen niin kuin lukiosuunnitelmiin niin kuin antaa ihan loistavat mahdollisuudet kaikenlaisten niin kuin rauhankasvatukseen liittyvien näkökulmien toteuttamiseen. Et ihan aamusta iltaa voisi kouluissa pitää semmoista, mitä vaikka me voitaisiin tässä kutsua rauhankasvatukseksi, mutta sitä ei voi mitenkään niin kuin yleistää, että mitä oikeasti tapahtuu, että se on kiinni niin monesta asiasta. Niissä opetussuunnitelmissa on aina semmoinen yleinen alkuosa, missä on tämmöinen niin kuin arvoperusta ja muita sellaisia niin kuin toimintatapojen linjauksia, plus sitten sellaisia teemoja luetellaan, joiden pitäisi niin kuin läpäistä kaikki opetus. Ja niissä on paljon semmoisia tosi hyviä rauhankasvatukseen liittyviä asioita, ihmisoikeuksia ja kaikenlaisia vuorovaikutustaitoja ja näin. Ja sitten on vielä ne oppiainekohtaiset ja tosi monien oppiaineidenkin sisällöissä on keskeisesti esimerkiksi syrjinnän vastaisuutta ja niin kuin monenlaista rauhaisaa käyttäytymistä. Ja nykyään sitten tietenkin tosi selvästi myös erilaiset kestävän kehityksen teemat, mitkä myös liittyy, niin kuin jo tuli esiinkin tässä, niin asevarustelu liittyy myös esimerkiksi tähän niin kuin ekokriisiin selkeästi. Et kaikki mahdollisuudet on, mutta meillä on edelleen ihan valtava vapaus meillä kasvattajilla. Et ehkä te voitte arvata, että siellä mun luokkahuoneessa on esimerkiksi ollut aika paljon sellaista niin kuin rauhankasvatuksellista toimintaa, mutta jonkun kollegan luokkahuoneessa välttämättä ei. Mutta tärkeässä osassa on myös koulun johto ja rehtori, että jos esimerkiksi kyseinen oppilaitos tai koulu tai päiväkoti pitää tärkeänä näitä kysymyksiä, niin kun se johtopää, niin silloin luultavasti jotain tapahtuu. Et se on semmoinen niin kun ensimmäinen edellytys, mutta sitten vielä todennäköisemmin tapahtuu, jos se on niin kun kasvattajalle itselleen niin kun tärkeää. Et sen takia ei voi oikein sanoa mitään, että kuinka paljon on rauhankasvatusta tai ei ole. Niin. Ja kyllä mä niin kuin ajattelen, että ihan sama mitä oppiainetta opettaa, jos nyt on vaikka isompien lasten aineen opettaja, niin miten ihanaa olisi vaikka siellä matematiikassa, että ne matematiikan esimerkit
käsittelisikin niin kuin maailman tärkeitä faktoja, eikä jotain ihan mitä sattuu diipadaapaa, eli ihan mihin tahansa oppiaineeseen mun mielestä voisi sisällyttää tämmöisiä niin kuin tälle meidän keskustelevalle porukalle tärkeitä kysymyksiä. Joo, nyt mä varmaan tarpeeksi kauan ylisin. Kiitos Hanna, eli rauhankasvatusta enemmän kouluihin ennestäänkin. Ja tosiaan seuraavaksi olisi Ullalle kysymys. Naiset rauhan puolesta on laatinut ehdotuksen rauhan ja kestävän kehityksen ministeriön perustamiseksi Suomeen. Mitä tällä ajetaan takaa? Ensinnäkin, jos mä saisin lyhyesti kommentoida Kasperia. Hän puhui hävittäjäkoneista. Siis mua ihmetyttää ja Hannaa varmasti myöskin, että nyt kun puhutaan opetuksen leikkauksista tämän koronan ja muun myötä, niin miten ihmeessä joku hemmetin OAJ tai joku muu opettajien yhdistys ei ole ottanut kantaa ja sanonut, että hävittäjäkoneet tappavat ja oppilaille pitäisi niin kuin opettaa elämää ja elämää kunnioittamaan. Nyt mä oon ollut niin monessa muussa mukana, että mä en enää kirjoita niin kuin näistä asioista opettajana. Mutta mä toivoisin, että jotkut opettajat nyt kasaantuisivat ja kirjoittaisivat oikein räväkkään jutun eduskuntaan. Hävittäjäkoneista ja lapsista ja opetusrahoista. Mutta sitten Hannalle, että mä olin kääntämässä tuon opetussuunnitelman aikoinaan ruotsiksi, koska Steiner-koulu teki oman versionsa, mutta me otettiin siitä ja sitten laajennettiin näillä Steiner-ajatuksilla. Ja se on ihanaa, että se on integroitu oikeastaan jokaiseen aiheeseen, mutta se tekee sen, että siitä ei tule kokonaisuutta, vaan jokainen opettaja, jos matikan opettaja sattuu olemaan kiinnostunut näistä asioista, niin hän tekee jotain, mutta jos ei, niin hän luulee, että joku muu tekee jotain. Ja sen takia meidän tässä, nyt mä pääsen tähän rauhan ja kestävän kehityksen ministeriön ajatukseen, että jos se laadittaisi kunnolla, niin olisi olemassa tämmöinen rauhankomissaari tai lähettiläs tai mitä tahansa, joka suunnittelisi tätä kokonaisuutta, että miten se saataisi kouluihin ja kävisi esittelemässä näitä opettajille. No niin, tietysti loppuja, kun ne tulee koulupäivän jälkeen kotiin, kuten Hanna varmaan tietää. Et uudet asiat niin kun ajatellaan aina et huomiseen, että huomenna mä teen sen. Ja sitten sitä ei ehkä koskaan tehdäkään. Mutta se on siinä meidän ministeriöehdotuksessa. Ja sen ministeriöehdotuksen niin kun idea on, että nämä ratkaisevat asiat, rauha, kestävä kehitys ja tasa-arvoisuus, ne on meidän koko ihmiskunnan elon jäämisen asioita. Ja ne ei saisi olla jokaisen ministeriön jossain alalaatikossa. Otetaan ulos, jos halutaan. Ne pitäisi olla omassa ministeriössä ja ensisijaisen tärkeitä. Ja tämä budjetti, tämä ministeriön budjetti on oltava ainakin yhtä suuri kuin puolustusministeriön. Ja vähitellen ehkä puolustusministeriötä voitaisiin sitten lakkauttaa. Ja mulla on UM:ssä, tai oli aikoinaan UM:ssä ystävä, joka oli nimenomaan kehitysmaa-asioiden tämmöinen vetäjä. Ja kun hän luki tästä Hufvudstadsbladetissa, niin hän sanoi, että se on todella tärkeää, koska hän koki UM:ssä aikoinaan, että noi kehitysmaat ja noin, ne oli niin kuin toissijaisia asioita. Ja näin on rauhan asiatkin UM:ssä varmaan. Et sen takia me halutaan tämä kokonaisuus tuoda esille tässä ministeriöajatuksessa. Me tiedetään, että se on utopistista, mutta jos edes saataisiin niinku keskustelua tästä, ja onhan näitä rauhanministereitä, tämä on nyt laajempi käsite, koska rauhaa ei synny, jos ei ole rauha luonnon ja kestävän kehityksen kanssa. Et näin, eteenpäin mennään. Jees, kiitos. Kiitos Ulla. Tällainen ministeriö todellakin tarvitaan. Sitten olisi Karille kysymys. Miltä Suomen asevientilinja on näyttänyt suhteessa esimerkiksi hallitusohjelmaan ja kansainvälisiin sopimuksiin tällä hallituskaudella? Uskotko sä, että tälle olisi jotain tehtävissä kansalaisyhteiskunnan paineen avulla? Joo, mielenkiintoinen kysymys.
Niin tässä, kun näistä puhutaan tästä aseviennistä, niin ja ehkä nyt varsinkin niin kuin tässä nyt ja viime hallituskauden aikana, niin on puhuttu tavallaan siitä, että mitä tapahtuu jonkun hallituskauden aikana. Mutta siinä on varmaan hyvä huomata se, että esimerkiksi viime hallituskaudella toteutui Lähi-Itään, Saudi-Arabian ja Arabiemiirikuntiin isoja panssariajoneuvoja ja granaatinheitin kauppoja. Ja niistä viime hallitus sai aika paljon lokaa niskaansa ja varmasti niin kuin osittain ihan aiheestakin, mutta ne oli kuitenkin sellaisia päätöksiä, joita oli jo edellisten hallitusten aikana valmisteltu. Eli nämä on niin kuin tämmöiset asevientipäätökset. Ja jos valmistellaan isoja kauppoja, niin ne kestää kymmenenkin vuotta. Ja vaikka olisi kyse pienemmästikin kaupasta, niin se on vuosien prosessi. Eli tavallaan se, että joku asia tapahtuu jonkun hallituskauden aikana, niin se niin kuin tavallaan sillä on historiaa myös edellisen hallituksen ajalta. Ja niin kuin tästä näkökulmasta niin tällaisten niin kuin yksittäisten hallituskausien tapahtumia niin on aika vaikea erotella. Mutta kun nyt olen sanonut tämän, niin tällä hallituskaudellahan tosiaan tai tämän nykyisen toimivassa hallituksen ohjelmassa niin on kirjattu, että Suomi ei vie puolustustarvikkeita, ihmisoikeuksia polkeviin tai sotaa käyviin maihin. Tällaista linjausta ei ole ollut edellisessä hallitusohjelmassa, eikä tietääkseni ole ollut missään aikaisemmassa hallitusohjelmassa. Ja se, että tämä asia on hallitusohjelmaan kirjattuna, niin sen voi tietysti nähdä niin kuin merkkinä siitä, että tämä asia on tullut aiempaa niin kuin tavallaan enemmän poliitikoiden tietoon ja myöskin niin kuin tämän asevieni poliittisuus on aikaisempaa paremmin tiedostettu. No noudattaako Suomi tätä hallitusohjelmakirjaustaan? Se on nyt tietysti vaikea sanoa, koska se, että mitä tarkoitetaan ihmisoikeuksia polkevalla maalla, niin se ei nyt ole mitenkään ihan hirvittävän yksiselitteistä. Että varmaankin niin kuin kaikissa maissa tapahtuu jonkinasteisia ihmisoikeusrikkomuksia, mutta se, että niin kuin, kuinka paljon niitä pitää tapahtua, että on ihmisoikeuksia polkeva maa. Suomi on vienyt tai Suomi on myöntänyt tällä hallituskaudella tarkkuuskivääreille asevientilupia Algerian, Kazakstanin, Omanin ja Uzbekistaniin, jotka on sellaisia maita, joissa ihmisoikeuksien niin kuin toteutumisessa on erittäin merkittäviä puutteita. Onko ne nyt sitten ihmisoikeuksia polkevia maita, niin siinä varmaan on erilaisia näkemyksiä tähän asiaan. Sitten tämä kysymyksen toinen osa oli, että ehkä vielä itse asiassa tähän liittyen se, että vaikka tätä niin kuin, vaikka nytkin on luettu uutisia siitä, että kuinka niin kuin tämmöisiin maihin, jotka on ainakin keikkuu siellä rajalla, että kuinka ihmisoikeuksien niin kuin polkevia ne on, niin vaikka niihin on vientilupia myönnetty, niin sellaisia niin kuin isoja kauppoja, just tämmöisiä Saudi-Arabian tai Arabiemiirikuntien kaltaisiin maihin, jotka siis sotii Jemenissä ja on syyllistynyt siinä YK mukaan kansainvälisen humanitaarisen oikeuden vastaisiin toimiin, niin kuin ikään kuin tavallaan niin sellaisia räikeitä ja paljon keskustelua herättäviä ja niin kuin isoja kauppoja ei ole ollut. No miten sitten tämä kansalaisyhteiskunnan vaikutus, niin no, tämä on taas niin kuin vaikea asia osoittaa, koska jos johonkin maahan ei viedä aseita, niin se voi johtua joko siitä, että Suomi on linjannut, että sinne ei aseita voi viedä ja kommunikoinut tämän puolustusteollisuudelle, aina tämä asia ei tule niin kuin julkisuuteen. Tai sitten se voi johtua siitä, että siellä maassa ei ole kysyntää niille tuotteille, mitä Suomi haluaa tai mitä Suomella olisi tarjota. Eli tavallaan se, että asevienti johonkin on loppunut, niin se ei välttämättä tarkoita, että niin kuin poliittisella että poliitikot olisivat näin päättäneet tai että ministeriössä voi olla, näin on päätetty, vaan se voi olla vaan myös kyse siitä, että kysyntä on loppunut. No kuitenkin, niin
vaikka tätä on vaikeaa niin kuin osoittaa tätä yhteyttä, niin kyllä mun oma käsitys olisi se, että sillä keskustelulla, mitä niin kuin kansalaiset on käynyt ja mitä lehdistössä on käyty ja mitä poliitikot on käynyt, niin uskon, että sillä kyllä on vaikutusta, huomattavaakin vaikutusta siihen, että minkälaisia asevientipäätöksiä Suomessa tehdään. Näin. Kiitos, Kari. Ullalla oli tähän jotain kommenttia. Joo, mä oon ollut oikkulukemassa saksalaisen proffan todella laajaa 300 sivua, nimenomaan niin kuin vähän samantyyppistä kuin meidän rauhanministeriö, mutta hän pohti niin kuin näitä asioita ilman ministeriötä. Ja mä just oikoluin yhden kappaleen, jossa hän paljon puhui siitä, että miten ainakin Saksa ja Ranska, jos mä nyt muistan oikein, mutta ne vie niin kuin yhteen maahan, joka on hyväksytty. Ja sitten se maa myö eteenpäin kolmanteen maahan. Onko tästä tehty jotain tutkimusta Suomessa, Kari? Eipä nyt varmaan siis mitään niin kuin nimenomaan tähän kysymykseen pohjautuvaa tutkimusta ei ole tainnut olla. Siis sellaisia yksittäisiä tapauksia, missä suomalaisia aseita on löytynyt sitten vaikkapa Libyasta tai Irakista tai jostain muusta niin kuin, paikoista, missä konflikti on ja missä ne on ollut laittomilla asemarkkinoilla, niin sitä on sitten tavallaan niin kuin seurattu tälleen yksittäistapauksena ja arveltu, että mitä kautta ne olisi sinne kulkeutunut, mutta näin niin kuin laajamittaisesti siis tämä on aika haastava aihe. Ja sitten tietysti niin kuin, myöskin voi ajatella, että niin kuin joillain tietyillä järjestelmillä tai jollain tietyillä aseilla tämä riski on aika paljon suurempi, että niin kuin, jos viedään esimerkiksi tämmöisiä niin kuin kalliita panssariajoneuvoja, niin se maa nyt ihan heti on tuskin viemässä niitä minnekään eteenpäin, vaan se ostaa niitä omaan käyttöönsä. Että se, missä niin kuin tällaisia suurimpia epäilyksiä on ollut, niin on ollut sitten jotkut. Ja nyt muistan ihan tarkkaan jotkut Itä-Eurooppa ja muistaakseni Balkanin maat, jotka on vienyt esimerkiksi Saudi-Arabiaan sellaista hyvin vanhaa kalustoa, ja se on sitten lähtökohtaisesti ollut epäilyttävää, että miksi Saudi-Arabia rikkaana maana haluaa ostaa tällaista käytettyä vanhaa kalustoa, ja sitten on osoittautunut, että sitä on niin kuin ikään kuin laajamittaisesti viety sieltä eteenpäin ihan muualle. Että on aina myös se, että onko niin kuin kyse yksittäistapauksista vai onko kyse tällaisesta niin kuin tavallaan laajamittaisesta toiminnasta. Joo. Kiitos tästä mielenkiintoisesta pohdinnasta. Voitaisiin seuraavaksi kysyä Kasperilta, että sä oot ollut aktiivisesti työstämässä uutta kansalaisaloitetta, joka vaatii kansanäänestystä HX-hävittäjähankinnasta. Millaisina sä näet sen aloitteen mahdollisuudet ja millaista toimintaa sä toivoisit sen ympärillä? No, tällä hetkellä mä en näe sillä aloitteella hirveän suurta tällaista mahdollisuutta ylittää sitä 50 000 allekirjoituksen rajaa, koska se ei syystä tai toisesta ole kerännyt tähän mennessä kovin paljon nimiä. Tietysti voi olla, että se ei ole tavoittanut ihmisiä, mutta mulla on vähän sellainen tuntu, että aika moni ihminen kokee, että heillä ei ole niin kuin riittävää tietämystä ottaa kantaa siihen aiheeseen ja ajatellaan, että se on parempi jättää asiantuntijoille, jotka nyt tässä tapauksessa sitten on ehkä enemmän puolustusvoimien palveluksessa olevia kenraaleja, ja heidänkin puolueellisuuttaan voi tietysti arvioida, jos sieltä käydään konsultoimassa niitä hävittäjien potentiaalisia myyjiä, kuten on jossain määrin tapahtunut. Mutta se ei ehkä ole sen aloitteen tavallaan tärkein pointti se, että se edes menisi läpi. Se olisi tietysti hienoa, jos se menisi, mutta lähinnä se lähti siitä, että kun eduskunnassa siitä aiheesta
lopulta äänestettiin, että annetaanko hallitukselle tilausvaltuus käyttää 10 miljardia plus kaikki ne muut kulut, joita siihen liittyy, jotka voi olla esimerkiksi 20 miljardia euroa, niin vaan 2 kansanedustajaa äänesti sitä aloitetta vastaan. Ne olivat kyllä koronatoimin vähennetyt edustajat, eli aika paljon oli poissa siitä äänestyksestä, mutta kuitenkin siitä tuli vähän sellainen fiilis, että miten se sanotaan, että onko eduskunnassa ketään, joka niin kuin, tai sellaista puoluetta, joka riittävästi edistäisi tätä aihetta. Ja siinä mielessä niin kuin mä ajattelen, että on tärkeää tarjota ainakin joku väylä ihmisille osoittaa niin kuin, toteuttaa arvojensa mukaista politiikkaa. Eli se voi niin kuin, yksi sen aloitteen tarkoituksista on olla niin kuin, mahdollisuus toteuttaa niin kuin, arvorationaalisesti sitä niin kuin, rauhan aatetta. Että ainakin omassa elämässään voi irtisanoutua siitä, että me käytetään historiallisen paljon rahaa aseisiin. Koska muuten on vaarana ehkä sellainen lamaantuminen, jos ei ole mitään sellaista väylää. Ja tällä tavalla mä tietysti, niin, en tiedä. Kyllä mä uskon, että se kuitenkin ainakin jollain tavalla viestittää, että täällä on joitain ihmisiä, jotka ei hyväksy tätä. Mutta kyllä mä niin kuin toivoisin ehkä enemmän, että tavalliset ihmiset, koska kuitenkin kun me tehtiin mielipide, tai siis mä en tehnyt, mutta kun tehtiin mielipide mittausta siitä hävittäjähankinnan kannatuksesta vuosi sitten suurin piirtein, niin yli puolet vastaajista vastusti sitä hankintaa, tai vähintäänkin haluaisi lykätä sitä. Niin jostain syystä nämä ei käänny allekirjoituksiksi tälle kansalaisaloitteelle. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Ja sitten mä myös pahoin pelkään, että nyt kun esimerkiksi Ukrainan kriisi taas niin kuin nostaa jännitteitä ja tämän hankinnan kannattajilla on isot mediakoneistot käynnissä, niin on mahdollista, että se yleinen mielipide taipuisi just vaikka 49-51 prosenteissa sen hankkeen sitten kannalle kuitenkin. Mutta jos se olisi silloin vuosi sitten mitattu, niin enemmistö suomalaisista ainakin silloin vastusti sitä hankintaa. Tämmöisiä mietteitä nyt tässä vaiheessa. Joo, kiitos Kasper. Todella mielenkiintoista. Ja Ullalla on siellä kommentti. Mä oon pahoillani, että mä oon koko ajan äänessä, mutta mä olin EU:n puheenjohtaja silloin aikoinaan, kun äänestettiin EU:sta. Ja kun suurin piirtein 80 prosenttia rahoista oli kyllä puolella ja samoin media, niin se taistelu oli siis ihan hirveä. Ja mä oon allekirjoittanut tämän hävittäjä kansanäänestysvaatimuksen, mutta mä oon hiukan kaksijakoinen, koska mä tiedän, että siinä vaiheessa, kun se kääntyy siihen suuntaan, että siitä tulee kansanäänestys, niin silloin valtaeliitti rupeaa pommittamaan. Ja heikot suomalaiset sitten uskovat näihin väitteisiin, niin kuin se oli EU:ssakin. Et kaikki, mitä me sanottiin EU-militarisoinnista ja että sosiaaliturvaa ja bla bla bla, niin me haukuttiin valehtelijoiksi. Ja sen takia mä ajattelin, että voisiko sen jollain tavalla kääntää nyt nurin, että mä oon kaivannut semmoista, että joku järjestö, joku porukka tekisi, mitä näillä hävittäjäkoneen rahoilla voitaisiin saada aikaan. Ihan selkeästi. Näin monta opettajaa, näin monta sairaanhoitajaa, näin monta bla bla bla. Mut naiset rauhan puolesta me ei siihen voida aloittaa. Meillä on niin hirveät pienet resurssit. Mut se voisi olla semmoinen, joka menisi suomalaisen kalloon. Että oho, tähänhän ne rahat voisi käyttää. Kiitos. Oliko Kasperilla vielä kommentti? Joo, mä haluaisin vaan sen sanoa, että tässä aloitteessa ei vaadittu niin kuin sen hankinnan perumista sen takia, koska nimenomaan eduskunta oli jo äänestänyt sen hankinnan puolesta. Ja mä ajattelin, että on järjetöntä niin kuin esittää hallitukselle, että se esittäisi itseään vastaan.
siksi niin kuin on tämä ajatus, että on ikään kuin viimeinen keino yrittää saada kansalaisten äänen kautta se paine vaan sinne. Ei muuta tässä kohtaa. Yes, jos saa vielä tuohon tuota hävittäjäteemaa jatkaa, niin niin tässä on varmaan niin kuin monta tapaa ajatella tätä, että mihin vielä voi vaikuttaa, ja ehkä tässä niin kuin prosessissa, kun näitä hävittäjiä on hankittu, niin yksi tavallaan haaste on se, että se on, vaikka sitä on itsekin yrittänyt seurata, niin se on ollut niin kuin aika vaikea nähdä, että missä vaiheessa siellä poliittisessa prosessissa ja valmisteluprosessissa menee ja mistä nyt oikeastaan niin kuin tarkalleen ottaen on päätetty, mutta se tiedetään, että viimeisessä, kun Hornettia hankittiin, niin vielä hallitus päätti niitä muutamalla tiputtaa niitä hävittäjien määrää siitä, mitä sille oli esitetty, ja se nyt tietysti voi sinällään tuntua vähäpätöiseltäkin, mutta toisaalta jos ajattelee, että kuinka paljon yksi tuommoinen hävittäjä maksaa, niin jos ajattelee, että se ei maksa noin 500 miljoonaa elinkaarikustannuksina tässä, niin sekin on, niin kuin, sekin on jonkin verran. Ja sitten myös se, että ihan niin kuin Kasperi sanoi, niin tuntuu, että tämä keskustelu näistä hävittäjistä on ollut jotenkin todella paljon tällaista niin kuin maanpuolustus edellä ja nimenomaan siitä lähtökohdasta käytyä, että se, että niin kuin, että niin, vaikutti se sitten tai ei, niin on minusta ihan arvokasta huomata se, että sillä on myös näitä niin kuin talousvaikutuksia ja ympäristövaikutuksia ja niin edelleen, ja sitä pyrkiä tuomaan esiin. Kasper. Joo, ja itse asiassa mä oon laskenut näitä, jonkun verran pystyy arvioimaan esimerkiksi niitä ympäristövaikutuksia ja sitten myöskin mitä muuta sillä summalla voitaisiin tehdä. Yksi ongelma on tietysti sen summan se, että ei ole pelkästään tiedossa, vaan paljonko se maksaa tavallaan, mutta jos me otetaan vaikka 10 miljardia tai 20 miljardia tai 30 miljardia, niin siitä voidaan arvioida esimerkiksi, jos kaikista köyhimmille suomalaisille maksettavia toimeentulotuen menoja, oliko niitä 700 miljoonaa suurin piirtein vuodessa, niin se tarkoittaa siis, nyt tässä mulla ei ole lukemaan edessä, mutta yli 10 vuotta kaikki toimeentulotuen menot Suomessa esimerkiksi. Näitä voi tietysti laskea muitakin, ja sitten taas tämä kulutus, sekin on vähän vaikea laskea, niin kuin tämä ympäristö, jos ajatellaan vaikka hiilidioksidipäästöjä, koska se riippuu siitä, että käytetäänkö sinne hävittäessä esimerkiksi jälkipoltin, kuinka nopeasti sillä lennetään, mutta kyllä se on selvää, että se kuluttaa yhden lentotunnin aikana enemmän kuin yhden suomalaisen vuotuinen bensan kulutus litroissa. Joo. On mahdollista tehdä. Mielenkiintoista tämä keskustelu. Voisi varmasti tästä kysymyksestä jatkua vielä pitkään. Mä mietin, että josko me ehdittäisiin ottamaan vielä yksi yleiskysymys tähän loppuun, kun ei nyt toistaiseksi oikeastaan yleiskysymyksiä tullut, niin jos meillä on tässä 5 minuuttia aikaa, niin ehdittäisikö tällainen kysymys olisi tässä. Jos pitäisi nimetä 3 tärkeintä teemaa, mihin antimilitaristisen liikkeen pitäisi keskittyä 2020-luvulla, mitä ne olisivat? Hanna. Nytkö mä saan katsoa mun listan? Mut hei, saaks tavallaan niinku tehdä yhtäläisyysmerkin niinku antimilitaristisen liikkeen ja rauhan liikkeen välillä, koska mulle on ainakin vaikeaa ehkä ajatella, että tai ehkä just se on niinku se ongelma tälleen rauhankasvattajana, että mä mietin aina, että saaks mä kuulua teihin, jotka mietitte jotain asevarustelua ja niinku tätä militarisaatio ja semmoisia ikään kuin isoja kovia asioita, mut kyllä ne mun mielestä on rinnastettavissa. Niin. Että ihan rohkeasti vaan. Niin, että mun lista on ehkä tämmöinen yleislista niin kuin rauhan liikkeelle.
jossa ykköskohta on siis polarisaation vähentäminen esimerkiksi dialogi ja sovittelun avulla. Ja tarkoitan ehkä erityisesti sellaista maailman niin kuin keinotekoista jakamista johonkin länsimaihin ja ei-länsimaihin, jotka on, niin kuin, jossa länsimaihin liitetään kaikki hyvä ja kaunis ja ei-länsimaihin huonot arvot. Ja sitten kun ajatellaan, että me ollaan pienellä planeetalla, jonka pitäisi pärjätä tässä ekokriisissä, niin meidän pitäisi äkkiä kyllä alkaa olla samassa porukassa keskenämme ja ymmärtää, että me ollaan niin kuin, jaetaan yhteinen ihmisyys ja yhteinen luonto, jota osa me ollaan. Ja kohta kaksi onkin, että ilmastonmuutoksen ja elonkirjon köyhtymisen hillintä, ja sitä voi toteuttaa nyt rauhantoimijat esimerkiksi muistuttamalla näistä asevarustelun ympäristömerkityksistä. Ja sitten kolmantena, tämä on ehkä erityisesti tämmöinen kasvattajien tehtävä, että toisenlaisten tulevaisuuksien kuvitteleminen, että ihmiset tarvitsee tukea siihen, että ne osaisi nähdä maailman jonain muunlaisena kuin tämmöisenä psykokapitalistisena soppana. Mä oon lainannut tämän hienon käsitteen Veli-Matti Värriltä, joka on viisas proffa Tampereella. Eli että meidän maailma ei voi olla enää semmoinen, missä pyritään vaan jatkuvaan talouskasvuun ja rakennetaan koko ajan korkeampia muureja niin kuin maitten välille ja ihmisten väleille ja ehkä vielä niin kuin ihmisten ja muun luonnon välille. Eli ehkä sen antimilitaristin, jos nyt puhutaan siitä militarismista, niin semmoinen erityistehtävä on visioida sellaista tulevaisuutta, jossa eletään niin kuin vähenevässä asevarustelussa, että semmoinen voisi olla oikeasti totta. Ihmiset on niin urautuneita siihen, että tämmöistä meillä nyt aina on, niin tämmöinen niin kuin tulevaisuusajattelu olisi musta tärkeää. Kiitos. Jos mikäli tähän ei enempää tule nyt kommentteja, niin voitaisiin, meille tuli sellainen yleisökysymys, jonka voisi ihan nopeasti käydä läpi. Olisiko Kasperilla ollut tähän vielä pikaista kommenttia? No joo, mäkin olen kirjoittanut tähän nää, kolme kohtaa, mutta haluatko sä ottaa ensin yleisökysymyksen kuitenkin? No täällä olisi, tämä on aika pikainen kysymys, että mitä nuori alaikäinen vaikuttaja voisi tehdä antimilitarismin hyväksi? Millaisia ajatuksia tästä heräisi? Tai rauhan aatteen hyväksi? Hanna, Ulla. No se alaikäinen ei ole vielä vastuussa mistään, mutta sen on hyvä niin kuin muistuttaa meitä aikuisia meidän vastuusta ja muistuttaa siitä, että me tehdään asioita niin kuin hänen ja häntä seuraavien sukupolvien tulevaisuudelle. Eli varmaan hyvissä ajoin kannattaa jo just ruveta miettimään niitä omia arvojaan ja että mihin maailma on suuntaamassa ja pitää niin paljon meteliä kuin pystyy. Joo, mitäs Ulla? Ja otetaanko sitten Ulla? Niin ensinnäkin mä olisin sanoa, että mä liityn Hannaan noihin kolmeen asioihin. Ne on just sitä, eli laajentaa tätä koskemaan koko problematiikkaa, eli luonto ja näin poispäin. Mutta alaikäinen, nyt mä en tiedä minkä ikäinen hän on, mutta jos hän on urhoollinen ja voimakas, niin hänen pitäisi niinku saada kaverit mukaan siihen. Ja ne vois kyllä mennä opettajan luo, ja sitten ne sanois, että voitaisiko me nyt keskustella tällaisesta asiasta, että mitä luokassa ollaan mieltä, voitaisiko me kirjoittaa aineen tai tehdä teatteriesityksen tai mitä tahansa. Luokassa voi olla itsenäinen ja voi kyllä vaatia niin kuin vanhemmalta ihmiseltä, eli opettajalta tekoja, jos uskaltaa. Jos ei, niin hän voi kirjoittaa opettajalle pienen lapun esimerkiksi. Tai pyytää äitiä sanomaan, että mun poikani tai tyttöni haluaisi, että nämä teemat käsitellään luokassa. Kiitos Ulla. Ja toki aina tällaiseen järjestötoimintaankin on tervetullutta kaiken ikäiset. Esimerkiksi aseistakieltäytyjä liiton toimintaan voi kaiken ikäiset tulla mukaan. Ja vielä Kasperille ja puheenvuoroon, ja sen jälkeen meidän pitää melkein alkaa lopettelemaan, kun aika loppuu kesken valitettavasti. Joo, tämä osittain liittyy tähän, mitä mä olin kirjoittanut näihin kolmeen tärkeään teemaan. Karillakin näköjään olisi ollut puheenvuoro pyynnössä, mutta mä yritän
puhua lyhyesti. Ehkä mä ajattelen, että mitä alaikäinen voi tehdä, niin tietysti sitten kun on kutsuntaiässä, niin on mahdollista jättää menemättä armeijaan. Se on yksi sellainen selkeä tapa, jos haluaa vastustaa sitä instituutiota. Ja itse ainakin viihdyin siviilipalveluksessa todella hyvin. Sitten ehkä nyt tämä ei enää koskaan alaikäisiä, mutta yleisesti näitä, mihin antimilitaristinen tai rauhanliike voisi keskittyä, niin mä oon jakanut tämmöiseen niin kuin inhimillinen tai filosofinen rauhantyö, missä niin kuin alleviivataan yhteisiä tavoitteita ja sitten tehdään yhteistyötä niiden tavoitteiden eteen, koska tämä on ihan tutkitusti semmoinen, joka vähentää dehumanisaatiota ja niin kuin, vihanpitoa. Ja mielellään ylirajaisesti, että mitä mäkin nyt tämän lehden toimittajana pystyn edistämään, on just se, että esimerkiksi mä en kuule melkein ikinä pietarilaisten ihmisten mielipiteitä tai ajatuksia elämästä. Mä kuulen turkulaisten ajatuksia elämästä ja silti ne on niin kuin suurin piirtein yhtä kaukana Helsingistä. Ei nyt ihan, mutta tavallaan se, tämä jo vähentäisi huomattavasti semmoista niin kuin pelkoa ja uhkaa, mikä liittyy siihen tuntemattomaan. Ja sitten niin kova ja materiaalinen rauhantyö, mikä olisi tällaista niin kuin geopoliittista liennytystä ja diplomatiaa ja reilua kauppaa ja taloudellisen eriarvoisuuden vähentämistä, mikä joillain on syy vaikka liittyä armeijaan, jos ei ole niin kuin muuta tulevaisuuden näkymää, ehkä Suomessa, mutta muissa maissa. Ja sitten tuo niin kuin sotaan liittyvän teollisuuden alasajaminen esimerkiksi lainsäädännöllä. Ja Hannalla oli hyvä pointti tuosta niin kuin jotenkin toisenlaisen tulevaisuuden kuvittelemisista. Ja just ehkä markkinamekanismi on semmoinen, mikä mua itseä jotenkin piinaa, että se alistaa meidän ajattelua siinä toisenlaisen maailman kuvittelusta ja viimeistään siinä, kun siihen yrittää pyrkiä. Tässä oli ehkä näitä. Kiitos Kasper. Oliko Karilla vielä kommentti tähän? Mä valitettavasti en huomannut sun pyyntöä aiemmin. Ei mitään. Joo, siis ehkä tähän kysymykseen niin kuin tavallaan, että mihin olisi hyvä kiinnittää huomiota, niin tällaiseen tämä sopii tässä niin kuin loppukaneetiksikin, että toki on niin kuin tavallaan hyvä kiinnittää huomiota näihin kaikkiin niin kuin, uhkiin ja ongelmiin ja niin kuin luontokatoon ja niin edelleen, mitä on, mutta minusta on samaan aikaan niin kuin tärkeää keskittyä niihin kaikkiin hyviin kehityksiin, mitä meillä on ollut. Että jos ajattelee, että asekauppasopimus on saatu ja jos katsotaan niin kuin toisen maailmansodan jälkeistä aikaa, niin tällaiset valtioiden väliset aseelliset sodat, niin ne on tippunut käytännössä olemattomiin tässä viime vuosikymmeninä, että aseellisissa konflikteissa kuolleiden määrä on nyt murto-osa siitä, mitä se on ollut joskus 50- tai 70-luvulla tai näin. Niin samaan aikaan, kun huomaa, mitä kaikkea on kesken, niin on myös hyvä niin kuin tavallaan huomata, että mitä kaikkea työllä on saatu aikaan. Kiitos, Kari. Tosiaan me ollaan nyt jo vähän yliajalla ja valitettavasti aika on aina rajallinen, varsinkin näissä webinaareissa, ja olisi todella mielenkiintoista jatkaa tästä vielä pidempäänkin näistä aiheista. Ja tosiaan ihan tuossa viime hetkellä saatiin myös vähän yleisökysymyksiä, mutta ei niitä nyt ehditä sitten sen enempää valitettavasti enää tässä vaiheessa käydä läpi. Mutta todella suuret kiitokset siellä teille yleisössä ja kommenttien esittäjille ja meidän mahtaville panelisteille kiitokset ja alustajille. Tosiaan muistakaahan myös, jos ette jo, niin seurailla aseista kieltäytyjäliittoa, sadan komiteaa ja VRitä somessa. Eli meidät löytää ainakin Facebookista, Twitteristä ja Instagramista. VRistä en ole ihan varma, mutta kuitenkin hyvää illanjatkoa teille ja kiitos.